Myydään siistikuntoinen ja hyvin pidetty Volkswagen E-Up täydellisellä huoltohistorialla. Se on täydellinen valinta sinulle, joka arvostat helppoutta, taloudellisuutta ja mukavaa ajokokemusta. Volkswagen E-Up on edullinen ja hyvän mielen sähköauto kaupunkiajoon. Auton kompakti koko ja sähkökäyttö tekevät siitä vaivattoman kumppanin kaikille, jotka haluavat luotettavan, tyylikkään ja ympäristöystävällisen ajoneuvon ilman ylimääräistä huolta. Kaikki määräaikaishuollot on tehty säännöllisesti Volkswagenin merkkihuollossa. Se on ollut vain yhdellä omistajalla, joka on pitänyt siitä hyvää huolta. Mukaan tulevat uudet talvirenkaat sekä viime kesänä hankitut kesärenkaat, joten auto on heti valmis käyttöön vuodenajasta riippumatta. Akku on uutta vastaavassa kunnossa. Volkswagen E-Up on edullinen ja huoleton valinta, joka tekee ajamisesta iloista ja stressitöntä. Tämä on hyvän mielen auto, joka sopii täydellisesti ihmiselle, joka haluaa ajaa fiksusti, kevyesti ja tyylillä.